ollaan nyt täällä Vahtamapää tunturilla. Siellä on poroja näkyy. 3 kappaletta poroja tuolla. On. On. Niin, ollaan, joo. Ollaan nyt täällä Vahtamapää tunturilla. Lähdettiin tästä Saarisella kämpiltä, joo. Tällainen päiväretki tässä. Meni jo tuonne, että se näin. Porot meni tuonne. Laukkas tuolla korkealla. Tuopas kattoon täältä maisemia. Siellä näkyy Saariselläkin ja kaunis päivä. Irkipäivä loppuu näkyy. Näkyy tuo polku tuolta. Ei kameraa kyllä varmaan näy. Siinä on 2 vikassa. Tuo on korkeammalla tuo toinen varmaan. Näyttää ainakin. Kyllä. Mutta mikä se on? Tuo. Se on tuo. Suoraan tosta. Toihan se. Tuolle. Tuon terävän vasemmalle. Vasemmalla puolella. Niin. Niin, sit meillä on käymättä terävän asti. Ei kerki. Ei vaikka mitään. Kyllä tästä ei ollut näkymättä. Siellä on rumakuru. Nattaset tuolla takana. Mä ajattelin, että niinku mun pitää jättää tunturi. Kiilopää. Kuru. Niin, olisinhan mä nyt, eihän tässä nyt mitään muuta kurua näy, niin kun mä nyt olisin tuonut. Mä sanoin, rumakuru. Niin, mutta mä ajattelin, että se on niinku rumakurun tunturi. Ei semmoista. Joo, ei semmoista täällä ole. Rumakurun tunturi. Yritän epätoivasti selittää itseni tästä pinteestä ja sekaannut vielä enemmän siihen. Ehkä kannattaa lopettaa selittämään. Menee vaan pahemmaksi. Se on kyllä hienon näköinen täältä. Mikäs toi meneekään, kun toi menee tonne ylhäälle, niin ei sitä ole kilpään puolella. Sitä pääsee kilpäliin. Ei, mutta kun se menee... Vävypää toi. Ei, mutta kun toi menee ylhäälle... Kilpään tuolla vasemmalle päätään. Mikäs me ollaan sitten menty, kun me ollaan menty tonne? Siellä on takana ne isot kurut. Niin, mutta mihinkä me ollaan siitä sitten menty? Takaisin saarista. Kun mulla ei nyt kato lyö tyhjää, että mihin toinen menee tossa toi? Joo. Siis toi menee ylös, mutta... Sitten me viimeksi tultiin sinne. Mennään tuonne rumakurulle. Se on komean näköinen täältä. Sinne suuntaan vaan. Tätä poropolkuja täällä on jotain. Pitää vähän katella hyvää reittiä, kun tätä koivikkoa on tässä. Vähän joutuu mutkittelemaan.
Täällä on heti lämpöisempi täällä alalla. Tuo on tuo tunturi päällä. Paljon viiliä. Vähän niin kuin sille päin. Siinä on tuossa lammessa vähän jääriitettä. Sen verran ollut pakkasta täällä. Me lähdemme paluumatkalle. Mennään jostakin täältä. Täältä kautta. Elä sinne alas me. Meidän pitää mennä ylös. Joo, kyllä niin hieno tuolla ylällä täältä kautta, kun menee. Porukkaa täällä Rumakurulla näkyy olevan aika paljon. Tässä on jyrkkyyttä. Mutta maisemat vaan parantuu.
me tultiin tuolta näin. Thank you.